Tässä sinulle markka. Voit ostaa jäätelön. Äiti käy tuossa naapuriliikkeessä. Minä tulen ihan pian takaisin. Kiitos äiti. Odotan tässä. Sinähän olet nopea. Minun markkani meinsi kadota. Nopeus ei aina riitä. Mitä sinä tuon teit? Se oli taikatemppu. Sinua taitaa kiinnostaa taikuus. Kyllä. Siis aivan oikea taikuus. Minä haluaisin oppia tekemään taikatemppuja. Mitä temppuja sinä osaat? Osaatko taikoa pupunhatustasi? Sitä sinun ei pidä kysyä minulta. No keneltä sitten? Hatulta. Pystyykö se päässä tekemään kaikkia ihmeellisiä taikatemppuja? Se ei ole aivan tavallinen hattu. Olemme kokeneet yhdessä paljon ja nähneet kaikenlaista. Se on ollut minulle matkakumppani ja ystävä. Ja sillä on oma tahto. On tullut aika päästää vanha ystäväni jatkamaan matkaa. Se on opettanut minulle kaiken tarvitsemani. Ja nyt sen on aika opettaa sinua. Mutta en ystävää jätetä. Sinä tarvitset sitä enemmän. Pidä sitä hyvää huolta. Silloin se pitää huolta myös sinusta. Ja ajastaan se tulee opettamaan sinulle monta hienoa asiaa. Kunhan vain maltat odottaa. Kyllä minä maltan. Mutta muista, se mitä hattu sinulle antaa, se voi tuntua joskus myös taakalta. Älä kerro hatusta kenellekään. Se ei saa joutua vääriin käsiin.